Jos sillä vaan on ketään, niin kommentoikaa vaan rohkeasti, jos nää äänet on yhteen sinne päinkään. Jos ne on liian kovalla, mun puheen ääneen verrattuna, tai sitten tota niin, liian pienellään. Jos siellä edes on joku, joka uskaltaa sanoa apua, muuten mä joudun katsomaan puhelimen kautta ja veikkaamaan itse. Vittu, mä juoksin vahingossa jumiin. Enpäs. Mä juoksin vahingossa jumiin. Miten tämä onnistui? Mitä vittua? Mitä? Mie vaan juoksin ympyrä yhtäkkiä vaan jumissa jossain. No, nyt tästä sutinasta ja pöhinästä voi... Huttuselle morot, minä juoksin tänne jumiin. Tämä on kyllä niinku kaikkien perunointien isä. Miten minä onnistuin tässä? Mut joo, onks tää niin nyt kun mä puhun ja ammuskelen samalla, niin... Onks tää niin... Ihan hirveällä tasolla nämä metelit, vai onko nämä jopa ihan siedettävät? Vittu, en mä pääse pois täältä. Miten minä onnistuin tässä? Otanpas tuommoinen päästään pois tuolta. Ja vitu huikee kyllä.